Friends tai jotain, mä oon huono introissa. Tänään mä pelaan taas EKP kanssa Minecraftia Part 2. Joo, EKP tuossa äsken kuoli ja nyt se lähti tonne hakemaan timantteja tonne, ei timantteja, kun soihtuja tonne kylään. Ja meidän base on nyt tässä jatkumassa. Ja me yritetään tehdä tää paremmin kuin aiemmin, koska se meidän koska se ykkösosa oli varmaan täyttä roskaa. Mä otan nyt punaista. Painin mä voin paremmat sängyn punaiseksi. Pitäis mä voin pitkin sen. Mä rikoin mun sängyn. Mä nyt koitan etsiä nyt hienoa. Mä tarvitsin siis suonimuksen. Mä se onkin täällä. Mä haluun sen muistuttaa. Etin nyt vaan niitä soihtuja tuonne mulle, niin mä voin rakentaa täällä paremmin. Tuolla niin mä oon menossa täällä. Sä voit tehdä nyt mitä vaan. Just tää. Mä nyt teen smallwood. Tuossa on nälkäpäs. Niinku ei oikein nälkäpästä. Kalaa! Kala. Mä nyt jahtaan tän kalaa. Mä saan luun. Tää on hyvä tapa saada luita. Joo, rauhaa ja luita. Jos et halua tappaa siellä kaloja. Hei, täällä on muuten komposti. Koiri! Ei nyt yhden luun saa. Otetaan tää komposti vaan. Arvaa mitä mä sain 12 vuotta. Hyvä, tuoppa ne tänne. Tai oikeastaan etin vielä lisää. Täällä on niin pimeetä. Joo, mä otan nyt nää. Joo, siis mä oon tässä nyt rakentamassa tätä meidän basea siis. Ei mitään, mä puhun katsojille. Sano terve katsojille. Moi. Meillä tuskin edes on katsojia. Meillä on molemmilla niin vähän tilaajia. Me molemmat ollaan jotain. En mä tiedä. Mulla on vaan 6 tilaajaa. Mulla on vaan 6 tilaajaa ja sulla 20. Mut kun sä oot aloittelija, niin sulla on jo 6 tilaajaa. Toi on paljon niin se ollaan eka 1 video ja sulla on paljon tilaajia. No kun... Mä sain vaikeasti 20 tilaajaa, se kesti kauan. No kun 5 niistä mun tilaajista on ne, jotka mä tunne. Mulla on yli vaan 1 tilaaja, joka ei tunne mua niin kuin henkilökohtaisesti. Tuntuu, että kaikki tilaajat, jotka mulla on, niin tuntee mut. Tos ne on Niinku... isin kavereita ja sit ne on mun perhettä. Mun ainoat tilaajat on niinku tyyli mun vanhemmat, sitten mun pikkuveli ja minä. Ja sitten on sinä ja joku, jota mä en tunne. Oikein, mulla ei oo ketään, jota mä tunne, paitsi ehkä ymmärrän, mä kyllä mun isin kaverit kauhean hyvin tunne. Oon mä kyllä pelannut kerran mun isin kaverin kanssa, mutta mä kuolen nälkään tänne. Mulla on 27 torchia. Hyvä, tuoppa ne tänne, ja täällä on tosi pimeätä ja ankeaa. Tähän välille. Tähän tulisi niinku päällekkäin arkku ja eka tähän ihan eteen. Me pitää tehdä storage room. Me tehdään vielä hieno talo. Okei? Okay? Mitä? Me pitää mennä joskus, mä puhun katsojalle, että meistä tulee vielä jonain päivänä rikkaa ja joo. Joo. Ette väitä muuta. Joo, näytän katsojalle mun miekkaa. Niin joo, mun piti tehdä leipää. Niin mä laitan craftin tälleen. Tosi leivät. Tarvitaan craftin töihin johon kyllä. Niin mä laitan tän. Onko se tähän? Väli toimii vähän tuolla. Arvaa mitä, mä sain 4 leipää. Okei. Okay. Otinko mä oikeesti laittaa? Mulla oli 3 leipää. Miten se saa 4 leipää?
Missä meidän uunit on muuten? Me tarvitaan uunit. En mä tiedä, ei niitä ole vielä laitettu. Tähän tulee mun nukkumatila. Saanko mä yhden uunin? Yhden uuni. Ei toi ahjo, se ei toimi. Se on vaan, se ei toimi. No annako sä sen silti takas? Joo, se on tossa maassa. Pienuunit. Nyt voidaan laittaa sulaa. Ei sulaa, mutta tehdä ruokaa. Vitsi, mä vihaan tätä soraa. Joo, sitä hakataan lampiolla. Sitä vaan tulee ja siinä kestää kauan hakata hakulla ja... Laita, mä tiedän miten se toimii. Tehdään näin ja rikotaan se. Väärin. En kerännyt. Noin. Laita torchin alle. Sitten tippukat ja sitten menee. Noin. No. Näin rikotaan se. Okei. Näin niin sun sora-ongelma. Ota tortsi. Joo. Teekö mun makuuhuonetta muuta mihin? Sä voit rakentaa sun makuuhuoneen mihin haluat. Mä teen se voit olla sitä päätös mun huoneesta. Tehdään oikein iso talo vielä jonain päivänä. Huoltosta. Mun peli toimii vähän huonoksi. Joo. Nyt me saadaan ruokaa. Ja meidän huoneet on lähinnä joku nukkumatilat. Tän tyyppiset. Joo. Mä nyt värjään tän mun sänkyni. Nyt mulla on keltainen sänky. Mä korvaan tän tällä keltaisella sängyllä. Mä ulos laittaa farmiin, mutta Täällä on yö. Mä en tiedä missä mun sänky on muuten. Eikö se sulla? Ota vaikka tää. Mä en saanut mun pöksyi. Ai, sun pöksy. Mä unohdin. Mä haluan mun pöksy. Jee, mä haluan mun pöksy. Okei, mä saan nyt sen sijaan. No niin, meppä nukkumaan siitä. Okei, nyt me tehdään farmiin. Mitä laittaa ulos nyt luokseen, kun me vitsaa? Mä meetti punaisia kukkia. Eikö sä otit mun sängyn? Mulla on punaisia kukkia. Hyvä. Annappa ne mulle. Mä oon chestis, otan ne sieltä. Sitten mä myös jakaminen. Se on arvo. Ai mihin sä tarvit niin muuta? Mä haluan tehdä punaisia lippuja. No, mihin sä niitä tarvit? Niistä tulee hienon verhot. Joo, verho. Mut mä tarvitsen yhden kepin ja aivan jäätävästi villaa. Mä tarvitsen 6 villaa ja yhden kepin. Meillä kannattaisi olla joku eläinfarmi. Just sitä oli sanomassa. Tossa on lammas ihan heti. Mä otan mun kivimiekan esille. Mä sain yhden. Mä vaan tutkin täällä sun huone. Mulla on komposti. Sulla on ahto, mulla on komposti. Noin. Ai, sulla on biojäte sun huoneessasi. Joo, tietysti. Miksei. Okei, nyt mä otan siemeniä ja menen istuttaan ulos. Okei, mennään ulos. Mä etin niitä lampaita. Kun mä menen ulos istuttaan. No niin, tuolla on zombi. Nice. Ja siellä on kultakypärä. Lammasta, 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 lammasta. Otan kultakypärän.
Mulla on vasta 3. Ei paljon, kuule. 3. Mikä 3? Mulla on vasta 3 villaa ja ruokaakin. Nälkää. On nälkää. No niin, nyt mulla on taas energiaa, kun mä söin raakaa lammasta. Ja mullakin on jo 4 XPtä. Mulla on 1. Jos mä kuolin. No kun sä oot kuollut niin monta kertaa. Mä en oo kuollut visikään kertaakaan vielä. Hei, mä just hoksasin. Mä voin nyt pavlaa. Sulla on perikonni vähän huono. Huomenna mä lähden tekemään mä lähden tutkimaan maailmaa, etsimään pinkkiä kukkaa. Joo, mä pysyn kotona. Ja mä lähden Ai sä lähet kiertää maailmaa paljon, jotta löytäisit pinkin kukaan. Joo. Me tarvitaan niin. En tiedä, miten paljon on se hyvä olla jotain. Mä lähden etsiin, jos mä löytäisin suon, niin sit mä haluaisin sinisiä orkideoita, ne on paljon. Ota toi. Mikä? Mä heitin tohon uuni eteen. Ota. Mä tarvitsen puuta. Keppejä mä just tarttin. Mä tarttin keppejä, mä sain keppejä. Nyt mä voin tehdä punaista villaa niin kuin muille jakaa. Mitä? Mulla oli liian vähän punaista väriainetta. Mä tarvitsen lisää punaista väriainetta. Hei, mistä me saatiin rautaa? Mä nyt tajusin, vaikka mä oon nähnyt sen koko monta kertaa. Mä tarvitsen lisää punaiskukkia. Onneksi täällä kasvaa tosi paljon kukkia. Joo. Mä en koskaan ole Minecraftissa kiinnostunut kukista, mutta nyt. Kukissa on se hyvä puoli vaan, että ne näyttää kivalta kasvimaalla ja niistä saa paljon väriaineita. Joo, mä lähden huomenna värimatkalle tutkimaan. Maailmaa, jota löytäisi pinkin kuka. Hei muuten toi oli yhdessä värissä tuo jääbiome tuolla, jonka sä näet, niin se on vähän harvinainen biome ollut, mutta ei siellä ole melkein mitään, niin ei se ole mitään. Tuolla on punaisia kukkia tuolla ihan alhaalla. Miksi täällä päällä kasvaa punaisia? Mitä? Otetaan puuta. Ei! Meitä on lennettu. Tää peli toimii huonosti. Mä tulen just takaisin ja katon toimisiko tää. Mä just näin. Okei, no niin, nyt tää toimii parempaa. Okei, mä heittin sulle nyt punaisen. On vielä aikaa vähän. Okei, se voi kutsua aina. Mä nyt oon taas minikukka. Okei? Mä voin sanoa. Okei. Raudet on valmiita. Ai mitkä lauteet, etteikö se saunaan? Ei vaan mä otin tavarat pois uuneista. Me tarvitaan joku kunnollinen varasto. Joo, tehdään semmonen cool varasto, jossa on paljon chestejä ja sitten olisi nice. Mä nyt täällä vuoren alapuolella vaan etsimässä kukkiin. Nyt tästä vuorelta. Mä löysin yhden boksen. Onko sä muuten nähnyt mitään pinkkejä missään? En oo nähnyt pinkkejä kukkia. Joko sä tuot niitä punaisia kukkia?
jostain. Ja valkoisilta, niin näistä on paljon. Täällä on paljon. Ja jos mä tuon paljon kukkia, laitan niitä vaikka ylös. Niin sinne mennään. Tuo sit. Miksi mä ei voi tehdä puoliliikkiä sitten vaan? No niin, on pieni reissu. Ja nyt liivetään tää vuori. Mä toivon, että mun tila ei loppu tästä. Tästä tulee kyllä kova editointi, kun sitten kohta. Tänne sitten mä editoidaan. Ai joo, meillä on päiväkakkaroita täällä, mä en tiedä. Okei, tässä on siis kaikki, mitä mä löysin. Eli sit mä oon löytänyt 18 unikkoa, niin punaiset kukkia. Annatko ne punaiset kukat? Jäälaukukset, keijusilmää, 3 päiväkakkaraa, 8 narsissia, missä narsissit ennen keltaiskuka. Ne on javala, voi kukkia. Sitten 5 ruiskaunokia. Ruis! Missä on ruis? Onko se... Nyt tosta. Mä löysään ne. Ota, mä sain ne. Osa 9. Otan ne. Ne on tossa ove ees. Okei, nyt mä haluan laittaa vähän kukkia tänne ympäriin. Ja sit itse asiassa säästää nää myöhemmin tästä. Koska niitä voi tulla hyvä kaara. Mulla on ihan semmonen kiva kuukapenkki. Mä tarvitsen niitä keppejä 3. Niin, 3 keppiä. Eikö me ihan niinku tän yön jälkeen aloittaa jakso 3? Vaikka. Mut 3 keppiä yhäkin tarvitsen. Mitä? 3 keppiä. Joo, mä voin tehdä sulle. Mä vaan rikkoo yhden puun ja otan siitä kepit. Mä just tein sun muodottaa. Ai teit mua keppejä. Joo. Alo. Tässä. Kiitos. Yö alkaa tulla. Joo, tämmönen. Ja sitten... Onko se ovenkin? Okei. Eli mulla on myös kypärä. Ehkä meidän kannattiin säästää kultakypäreitä tästä myöhemmin. Kunhan meille taparan niinku, nyt säästetään tää kypärä myöhemmin, eli sinne merikaan. Mä tarvitsen aivan jäätävästi. Mulla riitti vaan yhteen tämmösen verhopalikkaa. No huomenna sä meet... Ensi videossa meet... Sorry! Onneksi mä päivänäsin ihan tähän viereen. Mä kerään mun tavarat. Mä otin sut jo päivähinnoksi. Siis mä vahingossa löin sua. Ota, tässä on taas ollut. Oikeesti ota se. Ota nää kirottava. Tavarat on kirottu. Miksi nää ois kirottu? Jos ne ei lähee... Mä käyn huomenna tappaa paljon lampaita. Hei mä... Me nukkuu. Mä tuin josta... Okei, kerro. Jos et aiempaa videoa kattonutkaan, niin muista nyt tästäkin sitten, että